tähän tulee monenlaisia musiikkinumeroita, varmaan balladeista johonkin camp-discoon. Miten te kuvailisitte tämän musikaalin musiikkia kokonaisuudessaan? No kyllä se on siis, niin kuin Tom Toukon elämänkaarekin on pitkä ja laaja ja monipolvinen, niin kyllä on musiikki. Että kyllä varmasti kaikki näitä, mitä kuvaille tulee. Sen lisäksi tulee vähän modernimpaa musikaalimusiikkia ja sitten vielä sellaisia melodioita kauniisiin balladeihin, jotka jää toivottavasti elämään pitkäksi aikaa. Rikastahan se on niin kuin tähän mennessä ne meidän ikään kuin aihiot ja tunnelmat. Ja tietysti nyt ollaan sellaisessa vaiheessa siellä, että ollaan niin kuin tekemässä, jolloin kaikki on aika kaauksessa luonnollisesti, niin kuin tässä vaiheessa kuuluukin olla. Mutta sitä, mihin me pyritään, on siitä tulee niin kuin kaunis ja koskettava ja hauskaa. Että sellaisia, niin kuin hänen elämänsäkin on siellä todella mielenkiintoisia tarinoita hänestä ja sitten hänen taide nyt puhuu puolestaan. Te tuutte melko erilaista musiikillisista taustoista, että Jussilla on paljon musikaaleja vyön alla, mutta sä oot Jori ensimmäistä kertaa musikaalia tekemässä, niin miten teidän kahden yhteistyö tässä musikaalissa toimii? No, mä just äsken vastasin aikaisemmin tuossa, että et ollaan onnekkaita, että meillä on klikannut todella hyvin ja me ollaan siis oikeastaan kaikki pitkälti tehty kahdestaan. Pidetään sessiot ja aletaan tekemään. Katsotaan libretosta kohdat, mihin me niinku yhdessä mietitään tunnelmia, millainen biisi siinä voisi olla ja aletaan vaan pallottelemaan ideoita ja sitten jostain ihana, tai siis niinku ollaan onnekkaita, että näiden sessioiden jälkeen meillä on aina jotain, mistä me ollaan, että hei, vau, tähän kuulostaa aika hyvältä. Minkä te sanoisitte olevan tämän musikaalin tekemisen hauskin puoli? No nyt ainakin tämä vaihe. Mä toivon, että se tulee olemaan koko ajan se käynnissä olevin vaihe, olisi se hauskin vaihe, niin siihen tähdätään. Et nyt on todella hauskaa pallotella ja leikkiä ja ihmetellä, että no mitähän tämä tunnelma voisi olla. Ja sitten se jostain lähtee rumpukompista. Hei, toi oli just se, niin just tosta se, nyt se rakentuu ja sitä jostain soinnusta tai käännöksistä. Ja tämä on erittäin hauskaa leikkiä. Et jos se pysyy tällaisena mukavana leikkinä loppuun saakka, ja miksei pysyisi?